Hei, katsotaan mitä löytyy täältä Puff Admire-tonnin laatikosta. Ja täällähän löytyy käyttöohjekirja, koneen tarvikkeet, suojahuppu, erittäin tärkeä, pölyltä suojaa, jalkasäädin. Ja vielä tarvikkeista roskakaukalo. Ja nämä olikin tässä aika näppärästi päällä. Ja sitten laitetaan ottamaan pahveja, styroksit pois ja tämän jälkeen itse kone. Ja vähän sieltä nostella. Onpas tässä painoa. Ja sehän on saumurissa tosi hyvä asia, että ei lähde pöydällä lentoon. Ja laitetaan kiinni ja tämähän on nätisti täällä muoveissa ja suoritaan kone. Näin. Hei, siinä meillä on Puff Admire-tonni. Nythän me tutustutaan Puff Admire-tonniin. Eli meillä on Puffin perussaumuri ja tämä on erinomainen saumuri kaikille, joko aloittajille tai sellaiselle ompelijalle, joka haluaa yksinkertaisen, helppokäyttöisen ja laadukkaan peruskoneen. Admire-tonni tulee hyvillä varusteilla. Koneessa on reilusti painoa, ei lähde hyppimään pöydällä saumuroidessa. Sieltä löytyy hyvät mietityt varusteet, esimerkiksi roskakaukalo on hyvä kiinteä koneen edessä. Ja mikä ihan mahtava ominaisuus tässä on luukkujen aukeaminen. Normaalistihan sä avaat tämän etuluukun, mutta tässä koneessa aukeaa myös tämä vasen osa. Ja silloinhan tämä koko kone on puhdistettavissa ja mikä kaikista tärkeintä, se langotus on uskomattoman helppoa. Aloitamme langoituksesta. Langoitushan on monelle se perusasia ja jota vähän kammoksutaankin, koska sitten kuulee monesti sitä, että ollaan samoilla langoilla, kun ei haluta vaihtaa. Nyt me opitaan, miten langat vaihdetaan helposti. Ja tällä tavalla ensimmäinen tapa, mitä tehdään, niin meillähän on valmiit langat. Eli se, että on ommeltu ja halutaan vaihtaa väriä ja kone on varsinaisesti langoitettu, mutta vaihdetaan uusiin väreihin. Ja meillä on täällä uudet langat asetettu ja vanhat roikkuvat nätisti tässä edessä. Ja nyt lähdetään solmimaan niitä. Otetaan siellä yksi lanka kerrallaan, tarkistetaan, että langat ei ole missään mennyt solmuun tai kiertynyt osien ja lähdetään laittamaan nämä ihan tällaiset 2 lankaa yhteen, joka tarkoittaa hevosen häntä solmua. Eli tällä tavalla saadaan kaikista nopein solmu aikaiseksi. Näin. Mennään sieltä järjestyksestä alasiapparilanka, sen jälkeen tulee yläsiapparilanka solmulle. Sitten lähdetään oikea neulalanka ja haetaan langan päät. Näin. Ja vielä viimeinen, eli tuo vasen neulalanka löytyy täältä. Ja katsotaan, että on siellä suorana. Noin. Ja tässä tavassa mä laitan kaikki nämä langat ihan samalla tavalla tällä hevosella häntä solmulla. Ja silloin se tarkoittaa, että neulalangat ei mene läpi neulan silmistä. Jos haluaa, että ne menis läpi neulan silmistä, niin silloin nämä 2 neulalankaa, eli kaikista vasimmainen ja siitä seuraava, eli neulalangat, nämä pitäisi laittaa ihan sellaisella merimiessolmulla. Ja merimiessolmu on kaikista pienin solmu, niin se menee 80 neulasta läpi. Sitten lähdetään vetämään langat läpi. Eli otetaan roskakaukalo pois tieltä.
mielellään itsellä on tapa, että lähden jopa sitten aukaisee tässä vaiheessa sen etuluukun. Ja nyt sitten katsotaan, että itseenpäin käsipyörästä pyörität niin, että neulat on yläasennossa. Nostetaan painijalka ja tämän jälkeen katkaistaan neulalangat. Neulalangat poikki ja kun painijalka on ylhäällä, niin koneen nämä lankojen kiristyslevyt ovat auki. Ja silloin nämä voi pystyä täältä vapaasti vetämään ensin neulalangat läpi ja katkaistaan. Ja tämän jälkeen sitten myös täällä alhaalla on vapautunut nuo lankalenkit. Ja neulalankojen jälkeen niin vedetään siepparilangat. Ja ainahan on hyvä, että on ajanut riittävän pitkälle saumurilla, kun katkaisee langat, jolloin silloin tämä lankaketju on täällä nätisti otettavissa, kun vaihtaa lankoja. Ja silloin lähdetään nämä siepparilangat vetämään läpi ja ne tulee nätisti ihan koko langotusreitin ja voidaan katkaista. Ja tämän jälkeen on enää neulalankojen vieminen sinne neulan silmään. Lasken painijalan täältä, jotta on vähän enemmän tilaa ja voi pikkasen myös sitten katsoa, että jos siepparia heiluttaa niin, että ne ei ole ihan siinä neulan silmän edessä. Ja lähdetään laittaa tämä oikea neulalanka pinseteillä sinne neulan silmään ja vedetään saman tien sinne painijalan taakse ja sitten vasen. Ja tämä on aina sitten tietysti se, missä tarvitaan hyvää valoa, tai sitten jos on leikkaantunut, myöskin sitten tarvitaan hyviä saksia. Eli tässä vaiheessa on oleellista, että se on leikattu lankaterävillä saksilla, jotta menee helposti sinne neulan silmään. Ja nostan vielä vähän painijalan, jotta saadaan sitten nämä kaikki langat menemään tonne painijalan alta ja vaikka tänne vähän vasemmalle. Näin. Ja me ollaan tässä tehty langoitus. Sitten kun on langat vaihdettu, niin kannattaa aina tehdä testiompelu ja varmistaa, että varmasti tikki muodostuu oikein. Eli voi ensin lasketaan painijalka, ommella pikkupätkä siellä vaikka ihan lähtee näkemään, että siellä se ketju alkaa muodostumaan ja sitten ja reippaasti yli ja katkaistaan. Ja tässähän sitten myös varmistetaan samalla langanvaihdon yhteydessä, että tikin laatu on hyvä molemmin puolin ommelta. Mikä onkaan saumuriompelun tuskallisimpia hetkiä? No se tietenkin, kun jompikumpi siepparilangoista katkeaa kesken ompelun. Hei, nyt me katsotaan, miten se tapahtuu ja oikeaoppisesti niin, että sitten se myös se ommel muodostuu jatkossakin oikein. Eli lähdetään tästä koneesta aukaisemaan etuluukku ja sen jälkeen tähän koneen superominaisuus on, että tämä aukeaa myös tämä vasen puoli täysin, jolloin langotus on helppoa, kun on tilaa. Ja minulla on täällä tämä punainen lanka, eli yläsiepparilanka katkennut. Ja lähdetään sitä langottaa oikein. Ensimmäinen vaihe on se, että meidän pitää saada ne neulalangat pois pelistä. Eli mä otan täältä painijalan ylös. Ja helpoin tapa, että niitä neulalankoja ei välttämättä tarvitse niin kuin kokonaan poistaa neulan silmästä, on se, että täältä painijalan alta lähtee vetämään ne neulalangat niin, että ne on pistolevyn sieltä alta pois. Ne tulee neulan silmistä nyt suoraan painijalan alta ja ommel on purkaantunut. Ja neulalangat ei saa missään nimessä siepparien langotuksen aikana mennä sinne pistolevyn alle, jolloin ne on mukana siellä häiritsee sitä langotusta. Se on se oleellinen. Ja nyt sitten lähdetään ottamaan tämä yläsiepparilanka täältä uudestaan ja viedään kaikki nämä langotusreitit.
Eli sieltä vielä itse asiassa tuo lanka on vähän tuossa mennyt matkalla väärään koloseen. Eli tuosta on yläsiepparilangan paikka. Kaikissa on värikoodit, joihin paikkoihin ne tulee. Ja nämä langotus, nämähän on avoimia, eli ei tarvitse pujottaa, vaan voi laittaa vaan sieltä. Ja sitten tuon kohdan takaa. Sitten mennään tuohon siepparin varteen, on pieni koukku, ja sen jälkeen tuonne yläsieppariin. Ja nyt on myös toinen kohta, missä täytyy olla tarkka, on se, että alasieparilangan täytyy mennä aina yläsiepparin päältä. Ja sen takia mä otan tämän alasieparilangan täältä myös vähän pois tonne eteen, että se on tuossa vapaana ja lähden sitten laittamaan tämän yläsiepparin sinne siepparin silmään. Ja sitä varten tuolta vähän lasken painijalkaa, että saan tuota näkyväisyyttä. Ja kenties sitten vähän liikuttaa käsipyörästä, jolloin tulee tuo siepparin silmä otolliseen paikkaan. Ja katkaisen vähän langanpään ja sen jälkeen voidaan sitten laittaa sinne tuolta. Tässä on vähän huonossa asennossa ehkä näin, kun joutuu tekemään vähän kuvausta, mutta eiköhän se tuolta mene. Noin. Ja ottaa sen tuonne taakse saman tien. Ja sen jälkeen tämä vapaana oleva alasieppari. Siitä ei tarvitse muuta vaan huolehtia, että nyt kun meni toi yläsiepparilanka siitä, niin tämä tulee sen päältä. Ja laitetaan sinne taakse. Yläsiepparin ikään kuin päältä kulkemaan. Ja näin se tulee varmasti oikea järjestys. Eli täytyy tulla eka yläsiepparilanka ja sitten alasieppari sen päältä. Ja neulalangoissahan on sitten, ne on tuolla neulan silmissä valmiiksi, jolloin voidaan lähteä sulkemaan luukut ja taas tekemään sitten se testiompelu. Perusompeluvinkki sauman kohtien ylitykseen. Eli saumurillahan aina mennään usein sitten tuolla esimerkiksi kainaloiden kohdalla, missä saumat risteytyy, niin pystytään auttamaan sitä konetta ja varsinkin jos on oikein paksuja neuloksia, niin silloin jos ne saumavarat kääntyy samalle puolelle, niin siellähän on tosi paksu ylitys. Ja sitä varten kannattaa tehdä, että kun on sauma, niin lähdetään asettelemaan ne saumavarat, käännetäänkin eri suuntaan. Ja tämä toimii ainakin kohdissa, jossa sitten ei niinku haittaa se, että kankaat kääntyvät ikään kuin eri suuntiin. Joissain kohdissa se tietenkin voi olla, että halutaan samaan, mutta lähtökohtaisesti yritetään saada mahdollisimman ohut sauma aikaiseksi, jotta sitten se kone pystyy leikkaamaan sen hyvin tässä myös kohdassa, paksummassa kohdassa. Eli nyt ne menee vastakkaisiin suuntiin. Ja tämä kohtahan on semmoinen, mikä kannattaa vähän kiinnittää, eli laitetaan riippuen sitten ompelijasta, tietenkin turvallinen tapa voisi laittaa tämä neula tänne vähän kauemmaksi, jos käytetään neuloja, koska neulathan ei saa missään nimessä mennä sinne leikkuuterään, koska ne on sitten kerran, jos sen sinne rysäyttää, niin on leikkuuterä pilalla ja tarvitaan vaihtaa. Eli vähän tuonne kauemmaksi ja lähdetään muuten vältetään niitä neulojen käyttöä, eli yritetään mahdollisimman pitkälle ommella ilman pitkiä matkoja ilman neuloja tai tukea. Ja tässä lähdetään sitten liikkeelle ja laitetaan tuo alkuun. Ja koneessahan on riippuen eri malleista, niin tässähän voidaan myös tehdä sitä, että nostetaan vähän tästä edestä tätä painijalkaa, jotta saadaan vietyä se sinne painijalan alle ja syöttö käynnistyy nätisti. Ja erikoisuus tässä Pfaffin Admire tonnissahan on tämä ohjain, mikä on tässä pistolevyssä valmiina. Eli saadaan tasainen leveys aikaiseksi. Ja tämähän on mitä mainioin just aloittelevalle ompelijalle. Ja sitten vaan liikkeelle. Ja koko ajan on helppo ajatella, että sitä työtä ohjaa tuohon ohjainta vasten.
Ja kun täällä nyt sitten sauma lähestyy, niin mä vielä varmistan, että siellä mun saumavara kääntyy sinne oikeaan suuntaan tässä vaiheessa. Ja kun siellä tulee tuo neula, niin otetaan pois. Ja jos siinä tuntuu vähän, että painijalka puristaa liikaa, niin sitä voi tuossa hetken nostaa siellä ja lähteä liikkeelle. Ja ajetaan riittävän kauas, niin silloin pystytään käyttämään täällä takakulmassa olevaa leikkiä. Tässä olisi teille vielä pari ompeluvinkkiä saumuri käyttöön. Eli katsotaan 2 sellaista aika tärkeää ompelutekniikkaa. Toinen on kulmien ompelu ja toinen tämmöinen päättely kääntyen. Eli miten saadaan pääteltyä ilman, että ajetaan yli. Ja otetaan se kulmien ompelu ensin. Eli meillä on sitten tehdään tämmöinen, vaikka tässä on nyt trikoo, niin voidaan ajatella, että tämä olisi vaikka huolittelu. Ja tehdään se ihan suoraan kankaan reunaan. Ja lähdetään liikkeelle. Vähän nostan sitä painijalkaa ja sieltä sitten. Ja koneessahan löytyy myös tietenkin differentiaalisyöttö. Eli jos siellä tuntuu, että aaltoilee, niin muistatte täällä sivussa on sitten se differentiaalisyöttö, jota voi vähän lisätä. Eli 1 ylöspäin, esimerkiksi 1,5. Ja kun me lähestytään sitä reunaa, niin katsotaan tämä viimeiset tikit, pyöritetään käsipyörästä itseenpäin tietenkin. Ja ihan niin, että mä menen siihen viimeisen tikin, että ne neulat menee just sen kankaan yli. Ja tämän jälkeen varmistetaan, että neulat on ylhäällä, nostetaan painijalka ja otetaan tätä työtä täältä hieman niin kuin usein riippuen siitä, että sehän löystää nämä langotuksen kiristyslevyt. Mutta osassa koneissa se pikkasen on kuitenkin tiukka. Me tarvitaan ihan vähän sinne löysää, jotta saadaan kääntymään täsmälleen taas leikkuuterää, pitkin menemään kangas. Ja sitten myös se, että ne neulat on tuolla taas siellä kankaan reunassa. Eli ihan siellä, mistä se kangas alkaa, siihen kohtaan neulat ja kangas menemään leikkuuterää pitkin. Ja lähdetään. Tässä vaiheessa mä usein teen, että jotta siellä ei ole lankalenkkejä, niin vähän nykäsen täältä joka langasta. Varmistakseen, että hei, siepparilangoissa ei ole tullut lenkkejä. Ja saadaan siistimpi siitä jatkokohdasta. Ja tästä sitten jatketaan uutta sivua pitkin. Ja näin saadaan se kulma aikaiseksi. Hyvä. Eli kulman ompelu. Ja tätähän tulee just nimenomaan vaikka siellä huolittelussa eteen. Sitten me tehdään se kääntyen päättely. Mulla olisi vaikka semmoinen, että mä haluan tehdä tähän ihan sellaisen päätellyn kulman, joka kääntyy ympäri. Ja tämähän voisi olla jossain vaikka helmassa, että tulee joku takki, neuletakki, mihin tulee sitten se etuhalkio. Ja lähden liikkeelle niin, että mä tuun tätä kulmaa kohti. Nostan taas vähän tuota painijalkaa ja lähdetään liikkeelle. Ja samalla tavoin lähestytään kulmaa, viimeiset pistot käsipyörästä itseenpäin pyörittäen, kunnes sitten neulat menee just sen kankaan yli ja nostetaan neulat ylös. Painijalka ylös ja nyt meillä on tarkoitus kiepauttaa tämä koko työ ympäri. Ja näin, että me lähdetäänkin ompelemaan takaisinpäin.
Ja samalla tavalla neulat pitäisi tulla juuri sinne kankaan reunaan. Leikkuuterä hipoo tätä edellistä ommelta, painijalka. Ei lasketakaan vielä alas, vaan vähän tarkistetaan sitä, että onko taas täällä ylimääräisiä lankalenkkejä. Ei tunnu ja sitten alas. Ja näin ihan sitä edellistä ommelta hipoen tullaan vähän matkaa taaksepäin, päällekkäin ja sen jälkeen kaarretaan sieltä ulos. Ja nythän sitten tämä päättely on täällä pidemmällä, niin tähän on helppo katkaista, se ei haittaa siellä, ei pääse sauma purkaantumaan tonne kulmaan, vaan voidaan ihan rauhassa tehdä tällainen kääntyvä kulma. Ja sitten kun ne saumanvarat sieltä nätisti järjestelee ja vetää ulos, niin saadaan tehtyä kulman ompelu. Mutta eikö niin, Irene, että voi tehdä ihan mihin tahansa sauman päättelyyn? Voi. Tän voi tehdä ihan mihin tahansa sauman päättelyyn. Just näin. Eli sen voi tehdä, että jos haluaa päätellä sauman ja siitä tulee silloin pysyvä päättely. Ei tarvita mitään muuta. Eli koskaan itse asiassa, kun osaa tämän tekniikan, niin ei tarvitse koskea käsineulaan tai mitään pujotuksia, lankojen solmimisia. Eli kaikki tapahtuu tosi nopeasti saumurilla, näppärästi ja ammattimaisesti. Hei, kiva. Kiitos.